Videolken erikoishaastattelussa on tänään taiteilija Katarina Souri, joka on tekemässä uutta aluevaltausta. Hän on nimittäin perustamassa uutta puoluetta 2 muun taiteilijan kanssa. Politiikassahan pitää osata hyödyntää julkisuutta ja siitä pelistä Sourilla on vankka kokemus. Hänhän oli 90-luvun alussa jo mediapersona, ennen kuin koko mediapersona-sana oli keksitty. Muun muassa mallintöitä ja laulajanuraa kokeillut silloinen Kata Kärkkäinen muutti sitten nimensä Katarina Souriksi ja siirtyi päätoimisesti taiteen pariin. Ja parhaillaankin hänellä on tekeillä uusia tauluja ja uusi kirja. Mutta kaiken tämän lisäksi hän on siis perustamassa omaa puoluetta. Miksi ihmeessä? Riipsa jatkaa. Niin, tervetuloa Katariina. Kiitos paljon. Minkä takia Suomi tarvitsee sun mielestä uuden puolueen? No itsekäs oli oikeastaan se lähtökohta alun perin, koska mä huomasin, että meillä ei enää kulttuuri-ihmiset tavallaan voi toimia mediassa tämmöisinä vallanvahtikoirina tai demokratian puolustajina. Eli siellä on niinku asiantuntijoita, tutkijoita, poliitikkoja, jotka pääsee ääneen. Että se on, paitsi jos sä menet kertoa sit jotain oman elämän tunnustuksia, niin sit sä voit kertoa jostain aiheesta. Mutta se, että jos sä haluat ihan puhua yhteiskunnallisista asioista, niin mä huomasin, että se on tosi vaikeaa. Että kysytään, että no miksi sinä, jos mä haluan kirjoittaa esseen vaikka Hesariin liittyen yhteisöllisyyteen. Niin kysymys on niin kuin toistuvasti, miksi sinä? Ja mä no hitto, sitten varmaan täytyy mennä politiikkaan. Ja koska mä olin vihreiden ehdokkaana vuonna 2019, ja siinä tuli vähän pieniä ongelmia, koska mä en ihan noudattanut puoluekuria, ja mulla oli tämmöisiä, niin kuin esimerkiksi medikalisaatiovastaisuus oli yksi mun teemoista, niin se ei mennyt ihan siellä vihreällä sitten, niin kuin, vaikka se oli ilmoitettu etukäteen, mutta niin siinä tuli pientä sellaista niin kuin näkemyseroa, niin mä totesin, että no, jos politiikkaan vielä lähtisi, niin on pakko perustaa uusi puolue. Niin sä sait kuitenkin yli 2000 ääntä. Eli... Se on aika vähän. No, joo. Mä tarvitsin nyt niin kuin 5 kertaa enemmän, mä pääsisin läpi pienpuolueesta. No niin, mutta ymmärsin, että haluat niin kuin kulttuurialan asioita ajaa, mutta tämä ei ehkä, riittääkö tämä nyt niin kuin... En mä halua ajaa ensisijaisesti kulttuuripuolen asioita. Kyllä niitäkin. Haluaisin muuttaa vähän meidän apurahajärjestelmää. Kulttuuri tarvii rahaa ja ehdottomasti rahaa sinne, mutta apurahajärjestelmä ei ole kauhean järkevä tällä hetkellä. Se myös osaltaan vaientaa kulttuurialan ihmisiä, että miksi ne ei ota keskusteluun osaa tällaiseen niin kuin yhteiskunnalliseen keskusteluun, koska siellä mietitään sitä, että tarvii saada ne rahat niin kuin töitä varten, apurahat ja muut, niin sitä pitäisi muuttaa sitä järjestelmää. Mutta siis mä oon ensisijaisesti kaikkein keskeisin asia, mitä me halutaan ajaa. Itse asiassa puolueen nimi on nyt muutosprosessissa. Me jouduttiin vaihtamaan puolueen nimi sen takia, että meillä oli, se vuoti ennen aikojaan julkisuuteen, eli patentti- ja rekisterihallituksen siellä yhdistysrekisteriprosessissa. Me ei tiedetty, että se on julkinen tieto siellä. Niin. Ja se vuoti sieltä mediaan ja me ei oltu kaikkia asioita mietitty loppuun asti. Esimerkiksi meillä ei ollut niin kuin verkkotunnuksia hankittuna ja domainit vietiin saman tein. Me ei ehditty just ennen eli tästä piti tulla graniittipuolue. No, tämä on nyt Suomen graniittipuolue, tästä tulee. Ja mä mietin sitä ihan alusta asti, mutta se kuulosti niin oikeistolaiselta. Ja kun tässä ei olla oikeistolaisia, eikä vasemmistolaisia, ei liberaaleja, ei konservatiivia, ei ollenkaan siinä niin kuin perusnelikentässä, vaan kaikkien näiden ulkopuolella. Mutta sitten mä totesin, että tämä on hyvä, että tämä on Suomen graniittipuolue, siis me ollaan prosessissa edelleen siellä taas. Mutta siis mitä ajetaan, niin yhteisöllisyyttä. Siis sitä, että meidän on Suomessa, mä näen tämän tilanteen sellaisena, että tekoäly tulee viemään ison osan työpaikoista ja meillä on niin kuin vanhustenhoiva maksaa ihan tolkuttoman paljon. Ja jos me palattaisiin semmoiseen osittain yhteisöllisempään elämään maaseudulla, eli maaseudun elävöittäminen on yksi ihan keskeinen asia, ihmisille lajityypillisen elämän turvaaminen. Yli puolet suomalaisista haluaisi muuttaa maalle, mutta meillä on tehty se niin kuin poliittisen ohjailun kautta käytännössä mahdottomaksi. Mutta millä konkreettisella teolla näitä asioita voisi toteuttaa? Siis yhteisöllisyys on tärkeä ja niin kuin hieno arvo ja käsite, mutta millä sitä sitten niin kuin oikeasti pystyttäisiin lisäämään? No mä näen silleen, että me Suomessa politiikkaa mennään koko ajan niin kuin yksipyöräisellä. Eli kaikissa asioissa tarvitaan 2 pyörää. Ja tässä niin kuin, että tuetaan kaupunkikulttuuria, mutta palataan tukemaan yhtä tasavahvasti maaseutua. Ja meillähän on tämmöinen käsittämätön, voisi sanoa jopa niin kuin maaseutuviha niin kuin Suomessa. Että se on todella negatiivista välillä se asennoituminen. Ja kuitenkin, jos mietitään vaikka meidän huoltovarmuutta, niin varautumista, niin meillä on pakko olla elävä maaseutu. Ja siellä niin kuin pientiloja kuolee 1000 vuosittain, mikä on ihan järkyttävää. Eli tavallaan sen maaseudun
Meillä on puolueohjelma, joka julkistetaan tuossa suunnilleen helmikuun puolivälissä, niin meillä on valtavasti keinoja, miten se voi tapahtua, kaksoiskuntalaisuutta ja erilaista. Se visio mulla on se, että sen sijaan, että me ollaan kaikki ahtauduttu pieniin asuntoihin kaupungissa, niin me voitaisiin siirtyä enemmän, monet vois siirtyä asumaan maaseudulle ja sieltä sitten pendelöidä välillä Helsinkiin tai suurkaupunkeihin, suurempiin kaupunkeihin töihin. Ja tavallaan, että siellä niin kuin yhteisöllisempiä, että sukuyhteisöt säilyisi. Perintövero esimerkiksi pitäisi poistaa just sen takia, että nämä sukutilat ja isovanhempien mökit ja metsätilat ja maatilat siirtyisi kätevästi seuraaville sukupolville. Eli Suomi on juureton kansa. Tämä on meidän yksi niin kuin mielenterveysongelmien perussyitä. Paljon tärkeitä asioita nostit esiin, mutta jos sun pitäisi tiivistää niin kuin Suomen graniittipuolueen niin kuin päätavoite, niin mikä se olisi? Se olisi ihmiselle lajityypillinen elämä. Eli me saadaan meidän sosiaalipuolen kuluista ja terveydenhuollon kuluista. Meillä on ihan hirveät kulut siellä, kun vanhukset menee kaikki niin kuin melkein hoivakoteihin. Sitten meillä on, ihmiset on työkyvyttömiä, tosi nuorena ihmiset joutuu työkyvyttömyyseläkkeelle. Meillä on mielenterveysongelmat, ihan järkyttävät luvut. Eli tässä niin kuin ei nähdä sitä, että ihminen lajityypillisesti on elänyt heimoyhteisöissä, missä siellä on niin kuin useamman sukupolven sukulaiset on kasvattamassa ja auttamassa ja käytetään synergiaetua. Sehän on halvempaa. Puolet helsinkiläisistä asuu yhden ihmisen tai talouksissa. Ja ne on kaikkein haavoittuvaisin kansanosa. Mutta niin kuin tuossa totesit, niin puolueen nimi on vasta siellä patentti- ja rekisterihallituksessa ja tarvitaan 5000 niin kuin kannattajaa ennen kuin eduskuntavaaleihin on asiaa. Uskotko, että niitä tulee niin paljon? No ihan varmasti tulee. Eli heti kun tullaan nyt taas sieltä patentti- ja rekisterihallituksesta takaisin, sitten lähdetään oikeusministeriöön. Meillä on puolueen yleisohjelma valmis, varsinainen puolueohjelma on vielä, sitä pitää vähän hioa. Nettisivut on kohta valmiit, meillä on hieno logo, meillä on niin kuin organisaatio ei ole kehitetty vielä ollenkaan, koska siinä vaiheessa vasta kun saadaan lupa lähteä kerään kannattajakortteja ja kun se tulee sieltä. Kuinka monta teitä on nyt sitten tämä? Meillä on tällä hetkellä 3, mutta hirveästi on tunkua. Me pidetään vaan ovia nyt kiinni, koska me halutaan saada tämän hallintohumppa loppuun ensin. Ja sitten kun saadaan kannattajakortteja kerättyä ja voidaan rekisteröityä puolueeksi, niin sitten onhan me nyt jo keskusteluja ihmisten kanssa ja haetaan niin kuin sitä ydinryhmää kasaan. Mutta sitten se on aikamoinen prosessi lähteä sitä koko niin kuin organisaatioon rakentamaan, koska tässä on sitten vuosi ja 4 kuukautta aikaa vaaleihin. Sinustako, tai oletko puolueen puheenjohtaja ja aiotko itse pyrkiä eduskuntaan, jos se on mahdollista? Siis aion pyrkiä eduskuntaan ja mä nyt oon tietysti varmaan sitten, kun mä nyt oon niin kuin yhdistyksen puheenjohtaja, niin mä oon puolueen puheenjohtaja ainakin ensimmäiseen puoluekokoukseen. Että sehän voi olla, että mut heitetään mäkeen sieltä sitten, että eihän tämä niin kuin, tämähän ei ole mun puolue. Että se on selvää, että nyt kun mulla on sitä julkisuutta, niin sitä mä käytän ja me käytetään. Ja mä kirjoitan paljon jo aiheita, jotka sivuaa vähän meidän puolueohjelmaa, mutta eihän tämä ole tietenkään mun puolue, vaan totta kai mä odotan, että sieltä tulee ne muut ihmiset sit näkyvämmin esiin ja saadaan hyviä ehdokkaita. Se on äärimmäisen hankalaa päästä pienen puolueen läpi. Eli meidän niin kuin suhteellinen vaalitapahan on rakennettu jopa niin, että ei pääsisi läpi. Mutta siihen touhuun mielellään tarvitaan myös vaalirahoitusta. Tiedätkö, tämä on silleen kiinnostava niin kuin tällainen kokeilu, vähän empiirinen koe siitä, että miten Suomessa demokratia toimii. Koska toki voi olla, että meillä on vaan niin huonoja ajatuksia, että sen takia ei päästä mihinkään. Mutta siis se, että meillä ei ole tällaisia konkaripoliitikkoja vaikuttamassa takapiruina. Meillä ei ole taloudellisia massiivisia vaikuttajia, ei ketään vaikuttajia itse asiassa. Siis mähän on tässä nyt ennakkoon, puolue kyllä maksaa mulle takaisin sitten, mutta ne kulut, mitä nyt tulee, niin mähän maksan ne myymällä taidetta ja kirjoittamalla kirjoja, jotka on ne 2 elinkeinoa, jossa on kaikkein pienin palkka Suomessa. Kaikkein pienin meidän palkkatulo. Olet hyvin valinnut. Niin niillä nyt rahoitetaan sitä niin kuin ensimmäisiä kuluja. Koska mä en myöskään halua riippuvuuksia enkä muuta. Mä luotan siihen, me saadaan kansan tukea ja ihmiset haluaa muutosta. Ja me pystytään ottamaan esiin monia sellaisia asioita, mitä perinteiset puolueet ei ota. Ajatellaan esimerkiksi jotain kaupan keskittymää. Että meidän niin kuin nämä monialajätit ja muut, niin me pystytään kritisoimaan niitä, mitkä syö pienyrittäjyyttä meillä. Niin monet puolueet, kun siellä ollaan niin edustajistossa istutaan, niin eihän kukaan sano mitään. Eli tarvitaan niin kuin semmoinen ketterä puolue, ja mä oon aikamoinen terrieri, mä en niin kuin kumartele mihinkään suuntaan. Sä oot terrieri, joka on ollut julkisuudessa jo vuosikymmeniä, ja sä oot joutunut myös kaikenlaisen ryöpytyksen kohteeksi, niin koetko, että se on niin kuin valmistanut sua politiikan välillä aika kovaankin peliin? Kyllä mulla on aika paksu nahka, mutta kyllä silti, kyllä mä hermostun ja kyllä mä ottaa välillä päähän. Ja sitten tietysti, jos on politiikassa, niin, tai kun on, niin joutuu miettimään niin kuin tarkemmin
vähän, että miten reagoi ja sanoo. Mutta en mä kuitenkaan miksikään niin kuin poliittiseksi broileriksi ryhdy ja rupean niin kuin puhumaan sitä poliittista jargonia sillä tavalla, että kyllä mä ajattelen, että mä oon maatiaiskana. Ja sillä asenteella niin kuin tehdään politiikkaa myös sitten, jos sitä pääsee tekemään sinne eduskuntaan. Niin kuin sanoin, se vaatii todella kovan työn, että se olisi mahdollista. Mutta ootko sä tyytyväinen, jos käy niin, että eduskunnan ovet eivät aukea, niin tässähän tulee kuitenkin sulle mahdollisuus, niin kuin nytkin, niin tuoda näitä sanos muuta. Eikö se ole jo aika niin kuin suuri asia? No tiedätkö, se ihan ensimmäinen lähtökohta oli just se, että mä ajattelin, että kun mä en kerran saa näitä asioita, sitä tärkeää yhteisöllisyyttä ja tätä maaseudun elävöittämistä, kun mä en saa läpi niitä tonne niin kuin perinteiseen mediaan. Nythän mä oon... Nyt pääsin. Niin, mutta se on totta, se on tavallaan vähän niin kuin sellainen Trojan hevonen. Niin. Että toki ihan tosissani haluan sinne eduskuntaan ja se olisi ihan mielettömän kiinnostavaa ja mä luulen, että mulla olisi paljon erilaisia ideoita, mutta... Katsotaan, miten käy. Käydään mainoskatkolla ja pohditaan sen jälkeen, tai kysyn sen jälkeen, että haluatko ravistella rajoja myöskin kuvataiteessa ja kirjallisuudessa, jotka sua tällä hetkellä kuitenkin elättää.